Näin pitkästä aikaa ollaan tässä lähiseutumatkailussa, mitä syksyllä tehtiin, niin jatketaan nyt keväällä. Ja meillä on kuljettajana edelleen, sano terve. Terve, Anjahan täällä kuljettajana toimii. Ja sitten on Nalle. No, ja nyt pysähdyttiin, ollaan täällä, mikä tää on, Puutossalmen Lossi. Niin. Täällä on koulukyyti. Niin. Ihan makeen näköistä seutua. Siellä on pitkä jono lossille, niin pysähdytäänpäs tähän Näin. jalottelemaan. Ettei lossi uppoa, kun me mennään sinne. Kioski ei ole vielä auki sellaista. Niin joo, ei pääse jäätelöä vielä. No, Nalle pääsee sitten vähän kipottelemaan. Niin, jatketaan hetken kuluttua. No niin, nyt vaihtui kuva ja Ari luovutti kameran mulle. Saa nähdä, miten mä osaan kuvata. Täällä on niin kirkastakin. Ollaan tosiaan tässä Lossin kioski, ihmetupa. Niin tässä pysähdyttiin vähän ihailemaan järvimaisemaa. Täällä on järvi sulana, huomaa. 1-2 yllättäen. No. Tää on ihan suosittu paikka tässä. Sattui ihana kevätpäivä, aurinkoinen. Nyt on 3. päivä toukokuuta 24. Ja tuolla näkyy sitten Lossi. Sinne mennään kohta odottelemaan. Mutta mikäs meillä ei ole mikään kiire, niin voidaan pysähellä. Ihastella. Tuolla on vielä jäitä, mutta aika pitkälle on jo sulanut. No. Nyt ollaan Tahkon juurella. Laskettelurinteessä tuossa on noita hienoja jotakin hotellimajoituksia, mutta eipä tuonne päässyt. Ekaa kertaa ollaan käymässä. Kova veden kohina kuuluu tuolta jostakin. Sillä parkkipaikalla tuotiin kahvit ja katsotaan löydetäänkö me vähän. Tuolla jossakin ne rinteet on, mutta ei oikein tiedetty. Löydettiinhän me vähän, saas nähdä miten mä saan kuvaa tosta Tahkovuoresta. Kävelen tuohon tielle. Täällä on tämmösiä mahtavia ökytaloja, kerrostaloja. Tuolla näkyy tuota rinnettä vähän sen. Puhun varmaan taas niin hiljaa itekseni tässä, että ei mitään kuulekaan. Joo. Hieno ilma. Äsken satoi vähän vettä, mutta nyt taas paistaa aurinko. Eipä tässä kummempia. Nyt ajellaan täällä rinteen alapuolella. Täällä on näitä asuntoja ja rinne näkyy tuossa. Hirveästi täällä on taloja, vaikka täällä on kävijöitäkin sitten.
Täällä on niin likaiset ikkunat, että ei paljon. Nää aukaisetpas vähän. Sieltä ne rinteet kohoaa.